vuonna ennen milleniumi. Halusin vaan lukea David Eddingsia niin kauan, että pökrää. Kiinnosti pojat, jotka musiikki pelasti urheilulta, niitä taasen liikutti. Vain Buffy, vampyyrin tapaja ja jotkut tietokonepelit. Kasvatin otsatukkaa pois aulan portaikossa. Eräs kaveri tuli tosi lähelle, korjasi pinniä ja kosketti tukkaa. Ja jonain kevätiltaan aven kameran meren rannalle ja räpsin kuvi miljoonan. Niissä on kaikissa sama auringonlasku. Vuosia myöhemmin kaukana sieltä. Sain lainaan isältä sen Toyotan ja itseäni vanhemman kameran. Kuvasin vanhoja taloja, niiden huoneissa koitin saada kiinni valoa. Ja se valo oli sama kuin mummulassa, kun oli loppukesä